Koko Euroopan alueella on vain yksi alkuperäiskansa. Yli 10 000 vuotta sitten, ensimmäistä kertaa ikinä, ihminen astui tälle koskemattomalle maalle. Hän sopeutui rajuihin, arktisiin olosuhteisiin ja olemalla yhtä luonnon kanssa, hän teki siitä itselleen kodin. Kunnes suurempi valta tuli riistämään häneltä kaiken. Yes. Yksi päivä mä olin liftaamassa ja mä sain kyydin yhdeltä erittäin mielenkiintoiselta naiselta. Tää nainen kertoi mystisestä kansastaan, saamelaisista, josta monet ovat kuulleet, mutta kukaan ei tiedä heistä mitään. Joten mä lähdin selvittää, keitä he ovat ja millaista heidän elämä tänä päivänä on. Tää tarkoittaa sitä, että mun pitää osallistua heidän vuoden tärkeimpään porotapahtumaan, poroerotuksiin. Ja siellä mun pitää kohtaa yksi mun suurimmista peloista. Onko mä tämän vielä lukenut? Ja mun seikkailu alkoi täältä, koko Suomen pimeimmästä kylästä, joka on niin kaukana sivilisaatiosta, että lähin katuvalo on yli 60 kilometrin päässä. Tuo on pimeämpi entä sun Ja täällä asuu erikoinen saamelaisperhe. Äiti ja 2 tytärtä. Mä oon Ritva. Mä vahingossa katoin suoraan kameraan. Ei haittaa, ei mitään väliä. Ei se haittaa, minä aloitan alusta. Sia oli noin kuukauden ikäinen, kun hänet löydettiin sementitehtaalta. Ja Lifu on noin vuorokauden ikäisenä löydetty orpokodin portilta. Äiti kuitenkin niin kuin alusta alkaen sanoi, meidät on adoptoitu Kiinasta ja silleen, no tietenkin se on vähän vaikeaa peittää, kun me näytetään täysin erilaiselta kuin äiti. No se on ollut hauska varmaan päätyä jonnekin Angelina Jolielle, mutta tosiaan en kyllä tiedä, koska Brad Pitt niin hyvä isä on ollut. Onko ylpeä olo, kun omat tyttäret on täällä tekemässä sun kanssa? Onhan se kyllä ihan hyvä. Niiden tulevaisuus on täällä. On kyllä siisti nähdä, miten siskokset äitinsä kanssa tekee yhdessä töitä. Täällä keskellä ei mitään. Onko täällä joku sanonta siitä henkilöstä, kenen kohdalle savu menee? Savu seuraa kauneutta. Joo. Okei, se on vähän eri entä meillä. Mitä teillä on? Savu seuraa lampaan nussia. Se on vähän eri. Sinäkö vatkasit sen kerran? Täällä Saamen maalla, revontulien alla, sykkii perinne, joka on säilynyt jo sukupolvien ajan. Pikkuspappa on täällä. Telekkospappa on täällä. Mikä hänen nimi on? No telekkospappa. Tehlökkospappa. Uskallanko mä mennä tänne? Mä oon ikinä ollut näin lähellä poroa. Hyökkääkö ne ikinä kimppuun? Mitä? Jätät mut yksin näitten kanssa. En tiedä mitä sanoo. Jos tuo lähtee kävelemään mua päin, niin mä juoksen. Mä hyppään tuon ajan yli. Ne tulee lähemmäs. Bro, chill. Mä oon rauhan tyyppi. Mä pidän tarkoituksella tän meidän välissä. Otappa sinä tämän. Mitä? Mitä tässä on? Näitä ne rakastaa. Hei, annapa sille sinun lapselle. Saamelaisille poronhoito ei ole vain työ. Onko täällä? Oho. Tavallaan ne on vähän niin kuin ystäviä, kavereita ja lapsia. Aika rakkaita, voisi sanoa näin.
Poro on puolivillieläin, mikä tarkoittaa, että se tarvitsee poronhoitajien apua selviytyäkseen talven yli. Tämän nimi on Korin. Mistä se tulee? Se kuuluu semmonen omituinen koriseva ääni. Mutta ei kuulu enää, nyt se on terve. Et sinä voit kyllä kaikkea. Shian lempiporo Kirppu on vasansa kanssa syvällä metsän siimeksessä, eikä ole takeita, että he selviää takaisin kotiin. Yleensä ne ei selviä tällaiset pienet. Tosiaan ne alkaa ne porot tulla tuolta mettästä kotiin ja ne tietää, että täältä saa helpommin ruokaa. Niinpä me lähdettiin etsimään heitä. Töissä, mutta ei missään myymälöissä. Äiti huolehtii kauheasti sitä, että miten ne porot pärjää tuolla luonnossa ja silleen, mutta... Metsässä karhut ja muut petoeläimet ei ole Kirpu ainoa huoli. Nimittäin koko poron hoito on nyt vaarassa kadota kokonaan. Sanotaan, että no ei tämä nyt paljoa vaikuta, jos me otetaan tämmöinen pikku siivu, mutta sitten kun se on niin kuin siivutetaan makkaraa, niin sitten se pikkuhiljaa se makkara niin kuin pienenee ja lopulta se loppuu. Luvattomat metsähakkuut tuhoaa Kirpun viimeisiäkin ruoanrippeitä luonnossa. Ilman metsää Kirpun mahdollisuus selviytyä on käytännössä mennyttä. Nykyäänhän Metsähallitus joutuu vähän neuvottelemaan näissä hakkuista sun muista. Onko mennyt yhtään parempaan suuntaan? No, täytyy sanoa, että ei itse asiassa, ei. Joo. Juuret tähän ongelmaan johtaa satojen vuosien taakse, kun valtiot yhdessä kristinuskon kanssa yritti hävittää saamelaiset maan päältä. Syrjimällä, riistämällä Saamen maat ja tuhoamalla heidän elämäntapansa. Ja sitten tuli 70-luku ja saamelaisuus nousi. Saamelaiset heräsivät ja rupesivat puolustamaan itseään ja elämäntapansa ja kieltä ja kulttuuria. No, tätä nyt on ikuista niin taistelua ja valitusten tekoa. Mikä tähän voisi olla ratkaisu, että näin ei kävisi? Pitäisikö ihmisten vaan tietää tästä enemmän? Niin, tietoa, että täällä oikeasti ihmiset elää tällä tavalla ja ihmiset tarvii ja niin edelleen. Toivottavasti tulevaisuus on parempi. Eikä sitä muuten jaksa. Ei näkynyt mitään. Jälkeen. Nähtiin, että ne oli lähtenyt niinku tänne päin. Kirppua ei löytynyt, mutta se oli lähtenyt oikeaan suuntaan. Eli toivo elää, että se huomenna löytäisi oikeaan paikkaan. Koska silloin on poroerotukset. Mä nyt nautin tästä saunasta ja nukun hyvää työunet. Nähdään huomenna. Bro. The fuck? Eli mikä siis on poroerotus? Poroerotus on kerran vuodessa järjestettävä tärkeä tapahtuma, jossa kaikki porot kootaan yhteen. Siellä poronhoitajat käy kaikki porot läpi ja erottelee ne yksilöihin, jotka on hyvässä kunnossa ja tulee selviä seuraavasta talvesta, ja huonokuntoisia, jotka ei välttämättä selviä ja joutuisi turhaa kärsimään. Kaikkien kohdalla päätös ei kumminkaan ole selkeä. Esimerkiksi vanha poro voi selvitä seuraavaan vuoteen, mutta kaikilla ei välttämättä ole enää hampaita jäljellä, ja silloin ei tulisi selviä talvesta, joten ne on pakko lopettaa. Erotuksilla varmistetaan, että tuosta vähäisestä ruoasta, mitä tuolla luonnossa talvella on, niin siitä riittää kaikille. Tai näin mä kuvittelen tämän tilanteen. Tämä on täynnä poroi. Mut on nyt koulutettu tähän ammattiin, niin mä kävelen tänne. Mä oon niinku yksi poroista, ne ei huomaa, että mä oon täällä. Ja sit mä huomaamattomasti, sillä että se poro ei stressannut. Tärkeintä on, että se poro ei stressannut, okei? Okay? Mä tartun sitä sarvista. Ja sit
Niin no sit mä tarvin lisäneuvoa, koska mä en oo miettinyt tätä skenaariota tän pidemmälle. Mut sit mä oon tässä. No niin, mennään vaan. Pelottaako sinua? Ai, pelottaako? Niin, tai jännittääkö? Sanotaan, että mä oon paikan ainut tyyppi, joka ei tiedä mistään mitään. Mua pelottaa. Mitä sä ajattelet tälleen ennen kun lähtee suorittaa? Mietin tosiaan, että onkohan siellä tuttuja poruja. Se on aina mitä odottaa eniten. Sitten täytyy toivoa vaan, että ei ole joku karhu syönyt niitä. Siellä kovat paineet suorittaa. No onhan siellä aina, se on nopeaa toimintaa ja pitää päättää, onko tämän poron elämä tässä vai vieläkö se selviäisi 1 vuoden lisää aina. Niin just sellaisia päätöksiä, mitkä on niin aika isoja, mitkä pitää tehdä nopeasti. Pelkääksä sä poroja? En. Miten niin? Pelkääksä sä poroja? Ehkä vähän. Joo. Mä en ole ikinä koskenut poroa. Ajaa. No, kohta saat koskea. Joo. Nalalla fina mo, kirjapökuun. En nyt yhtään tiedä paljonko tässä on. Jotkut sanoo 2000, jotkut 2,5, jotkut 3. Tulee reunaan. Mennään tätä reunaa pitkin. Älä korkealla eikä liiku. Mä oon tässä vaan. Nyt on niin paljon, nyt on hyvät ohjeet. Tässä on meno. On. Ne meni kyllä läheltä. Hyvä, ettei varpaiden päälle astu. Pelottiko? Mutta sanotaan, että se oli kiva, jännä paikka olla. Lifu, pidä sinä Andreaksesta huoli. Minä menen katsomaan niitä poroja. Lifu. Miten on pitää siitä huolehtia? Ettei se jää poroihin. Iso mies ei se kyllä jää. Toivottavasti. Varo. Oi. Joo, älä jää siihen reunoille, kun ne porot kiertää niitä reunoilla. Erotuksissa on siis 2 vaihetta. Tässä ensimmäisessä jokainen omistaja maalaa poronsa eläinystävällisellä maalilla, jotta ne tunnistaa helpommin talven aikana. Poroja ei pelkästään maalata, vaan heidän terveydentila tarkistetaan ja eläinlääkäri antaa jokaiselle loislääkkeen, joka varmistaa, että he voi elää terveenä luonnossa ilman vakavia sairauksia. Tää on aikamoinen hulapala. Hurjentuu tosta, kun ne juoksee kohti. Mut sitten ne väistää. Onks tää kiva? Jonkohan henki ensin tässä Onko vielä koskenut poroa? Ei. Onko näkynyt tuttuja poroja? Ei ole vielä. Lifu yrittää maalata yhtä poroa. Liian nopea minulle. Aiotko sä ottaa kiinni? No, jos tulee kirppu, niin sitten. Onko se ainut, kenet sä otat? Kirppu. En tiedä pärjäänkö minä muiden kanssa. Kyllä mä voin sitten aina hyökätä avuksi. Jos on pieni poro, niin sen voi ottaa itse kiinni, mutta jos on iso poro, niin pitää olla monta henkilöä siinä kiinni, että se pysyy paikoillaan. Se on siian. Me käytiin läpi yli 2000 poroa huomisen erotusten toista vaihetta varten.
3-4 aikaan yöllä, niin vielä pitäisi jaksaa poroja ruokia. Hei. Nää painaa pitkää päivää. Vielä ennen tän illan toista vaihetta me käytiin kattoo, miten merkatut porot voi. Eilen, kun ekan kerran oli porojen keskellä, niin jännitti kyllä. Se oli ihan uutta. Mut nytten ei enää. Oi. Joo, lähdetään kotiin. Lähdetään kotiin. Väsällä. Joo. Onko poroilla hyvä muisti? Muistaako ne hyvin? Kyllä ne muistaa. Ne muistaa sen, niin kuin ne muut porot, joiden kanssa ne on liikkunut, ja sitten ne muistaa ihmiset, jotka on niitä paimentanut tai ruokkinut. Nämä kaikki, kun menee mettään, jos on tuttu poro, kun huutaa, että pa, ne tunnistaa äänestä. Tai riippuu siitä, miten sä oot opettanut. Minä huon aina pa, joka on lyhennys paave, joka tarkoittaa tulee. Ja sitten ne tulee. Onko sulla rehuja? Mutta tätä me ei osattu odottaa. Kyllä se meni selviä sellaiset pienet. Oi pieni. Oi pieni. Joo. Oi unakinkka. Eikö sitä eilen huomattu? Ei. Tää on se meidän aina, me odotetaan, että tuleeko tää vai eikö se tuu, kun se on niin pieni ollut alun perin. Silloin oli vasa keväällä, mutta ei silloin nyt enää ole. Se on menettänyt, se on vasansa. Tunturissa on paljon ahmoja ja karhuja ja kotkia ja kaikkia. Lifu ei päässyt tulemaan tänään erotuksiin, joten Shia pyysi minua ottaa poroja kiinni. Nyt yritetään ottaa kiinni. Mikä pitää ottaa? Täällä on 2. 2. Meillä on oranssi ja pepussa, niin kuin tuo tuolla. Oranssi, ai toi. Joo. Äläs nyt. Onko se jotain, mitä pitää ottaa kiinni? Mä lähdin tähän reissuun tietämättä mikä mua odottaa. Mutta lyhyen vierailu aikana huomasi, että kaikista uhkista ja vastoinkäynnistä huolimatta he olivat niin ystävällisiä, iloisia ja täynnä toivoa paremmasta tulevaisuudesta. Mä en voi kuin toivoa, että tämä kaunis kulttuuri ja tiivis yhteisö, johon mulla oli kunnia tutustua, säilyisi myös tuleville sukupolville. Päivä on ohi. Kello on 1:30. Juhuu! Miten mä pärjäsin Täytyy poroerotuksessa? sanoa, että pärjäsit kyllä oikein hyvin. Sinusta tuli oikein niinku pro. Nulppoja vietiin. Niin, ihan nulppojakin. Se on jo ihan... Tämmönen perus aamukävelylenkki. Mekin tulee siellä. Saavames olbo ajattelijan, että puolet almojon lie voikavuotta ielli, et se hellima ja et se laakai. Ja mä tein tämän, että tälle kun kulttuurapot hoktiin ja lähtivät, että tälle liitot. Ja mä tein olmot. Ja almot.